Siinä oiva esimerkki kuitenkin tuosta Hermeksen ylivoimapelistä. Se on nopea kuvio ja yksinkertainen sellainen. Franssilla tulittaa kiekkoa maalille ja siellä ohjuri heti. Franssilla pääsee uudestaan ampumaan ja nyt se irtokiekko pääsee ja se on Robert Loopa, joka iskee tämän pudotuspelisarjan ensimmäisen maalia. Ja näin Hermes siirtyy tässä leikissä 0-1 johtoon. Se on virolaislupauksen oiva esimerkki hyvästä laukauksesta. Siitä kiekko pomppii Rooballe, joka pääsee tykittämään siitä aivan suoraan vastapalloa. Pitkä paukku Olkkonen ja Pellinen, joten 4 hyökkääjällä hakee myös kotijoukkueen ensimmäistä ylivoimamaalia. Pitkänen voittaa aloituksen ja kiekko pomppii suoraan Olkkoselle. Pitkänen uudestaan. Väyrynen hakeeko suoraan vetopaikkaa, ei hänellä ylipäätään. Pellinen pääsee ampumaan saman tien, mutta se veto menee ohi. Olkkonen, nyt Olkkosella tilaa. Pellinen lähtee uudestaan ampumaan ja pistää kiekon maaliin. Kokenut Ossi Pellinen tasoittaa tämän leikin. Ja näin nousee kotijoukkojen Jokipojat tässä leikissä tasoihin. Ja nopea ylivoimakumia toimii ja se on Ossi Pellinen, joka pääsee sivaltamaan suoraan syötöstä. Ja sieltä löytyy Dennis Gordon maalilta takatolpan juuresta tilaa ja sinne se kiekko viuhattaa. Samu Pitkänen ykkösvitja. Ykkösylivoima hakemassa ratkaisua. Kiekko pomppii Olkkoselle ja näin saa kotijoukko heti kuvion käyntiin ja kotiyleisö syttyy. Pellinen. Väyrynen pääsee tykittämään ja Janne Väyrynen pistää kiekko maaliin. Ja näin siirtyy kotijoukkue tässä kamppailussa 2-1 johtoon. Siinä ei kauan nokka tuhise. Kun kiekko pelataan Maaliahdelle hyökkäälle, joka ottaa tuosta maalista kaiken ilo irti. Kuten kuuluukin. Siinä on Väyrysen viimeistely on kyllä hurjaa luokkaa jälleen. Kiekko pistetään aivan maali yläkulmaan ja siinä ei voi Dennis Kodla kyllä yhtään mitään. Tässä vielä hidastettuna tuo tilanne uudestaan. Väyrysellä on tilaa ja aikaa ja on kyllä upea laukaus. Siitä ei pääse ylitse eikä ympäri. Ja näin siirtyy kotijoukkue tässä leikissä 2-1 johtoon. Ja vielä on minuutti 47 sekuntia toista Hermeksen jäähyä jäljellä, joten nyt on kyllä tämä 2 minuutin jäähyä voi olla, että se kostautuu kovalla tavalla tämän avauskamppailun osalta Hermekselle. Jokipojat heittää kaukaloon tuon kakkosketjun Kaijamaan johtaman kakkosylivoiman, joka lähtee hakemaan tietysti lisäosumia. Lisäosumia Jokipojille. Halonen. Tuo kiekko hyökkäysalueelle, Uski nappaa kiekon, Halonen ja näin lähtee Kaijamaa. Kaijamaa lähtee pyörittämään kotijoukkojen ilman peliä. Kaijamaa, Halonen. Harrousva pelaa takaisin Kaijamaalle ja näin pyörii pakkopeli. Kaijamaa, mitä tekee Juuso Kaijamaa, lähtee itse ampumaan ja pistää kiekon maaliin! Nyt hyödyntää kotijoukkojen Jokipojat tämä ylivoimasaumansa, iskee 2 tylyä maalia ja siirtyy tässä leikissä ja 3-1 johtoon. Ensin iskee Janne Väyrynen ja heti perään huudattaa Juuso Kaijamaa komealla rannilla laukauksella ja siinä ei voi Dennis Kodla mitään, sillä Slovakkivahti on kovassa maskissa ja Junt Heikki nappaa kiekon. Huttu. Pääseekö ampumaan? Pääsee ampumaan ja ottaa vielä tämän pompun, mutta pomppii takatolpilta ohi. Huttu. Junt Heikki. Nyt pääsee kuitenkin Jakkanen väliin. Ja siitä pelataan Pelliselle, nyt aivan tyhjä paikka. Tyhjä maali odottaa Ossi Pellistä. Pellinen pelaa vielä Laamaselle, joka iskee kiekko tyhjään maaliin. Se on Elmeri Laamasen uran ensimmäinen mestismaali. Ja se tulee tyhjään maaliin. Ja näin viimeistyy. Näin ratkeaa tämä ensimmäinen puolivälin kamppailu täällä Joensuun Mehtimäellä, kun Jokipojat siirtyy tässä leikissä 4-1 johtoon. Ja Jesse Paukko käy ottamassa kiekon talteen, sillä se on tosiaan Elmeri Laamasen mestisuran avausmaali. Ja Laamanen on ehtinyt pelata jo ainakin yli 60 ottelua mestistä ilman yhtään maalia, joten nyt tulee kiekko talteen.